No niin, nyt ne on mehustuneet tai höyrystyneet ne rapanperit, punaviinimarjat ja sitten sitä mansikkaa oli semmoinen ehkä litran verran. Tämä oikeastaan tämä tuoksuu niin mansikalle. Mansikka on aika vahva tuoksunen. Laitetaanpa sitten virtaa päälle. Ja nyt kun se on laitettu tähän kattilaan, valutettu ne mehut, niin sitten alkaa se keittäminen sokerin kanssa. Tässä on suunnilleen semmoinen vaita 3 litraa, niin mä en kovin makeasta mehusta pidä. Niin tällainen 1 desilitraa kohti sitä sokeria. Liian imeellä mehukaan ei ole hyvää. Tämähän pitää lantrata sitten veden kanssa tietysti. Nyt sitä keitellään tässä ja odotellaan, että se sulaa tuo sokeri tuonne. Ja sitten kun se on jäähtynyt, se pullotetaan. Mulla on tämmöisiä pieniä muovipulloja, siis ihan tällaisia kaupan näitä, mitä on ostanut, vissyvesiä ja spraittia ja kokista, niin niitä pieniä pulloja. Mä oon pessyt ne joskus tuossa pari viikkoa sitten. Eli mä pakastan aina mehut, mutta tätä määrää en ehkä pakasta, koska tää on nyt menee tässä viikko olla, mä varmaan viikon aikana tämän sitten tulen juoneeksi tässä. Joo. Et seuraava video varmaan onkin sitten, että millä se maistuu. Mä oon maistanut sitä sitten ja että tämähän pitää jäähytellä.